haluan olla mukana kyseisen asian puolesta sen takia, että se on hyvä mahdollisuus auttaa järjestön toimintaa ja sitten sitä kautta saataisiin tuonne maailmalle tasa-arvoa enemmän tytöille. Tyttöjen koulutusta pitää tukea sen takia, että mun mielestä kaikilla pitää olla tasavertaiset oikeudet käydä koulua ja sitten sitä kautta tytöt tulee totta kai tietoisemmaksi itse siitä omista oikeuksista. Yhteistyö on tärkeää mun mielestä sen takia, että tätä kautta saadaan sitten järjestölle ja tyttö- ja naisten mäkihypylle sitten isompi näkyvyys ja sitä kautta sitten saadaan uusien ihmisten tietoa. Totta kai lähdetään hyppäämään kisoissa hyvin ja sitten tosiaan aina kun on sanonut, että haluan olla maailman paras naismäkihyppääjä, niin siihenhän pitää sitten voittaa MM-kisat ja olympiakisat ja maailmankapin kokonaisvoitto, että sitten voi vasta sanoa, että on maailman paras. Keräykseen niin kannattaa osallistua sen takia, että auttamalla muita autat parhaiten itseäsi.